Anteeksi, jatka vaan. Ja semmonen Tero kiusaa mua. En nyt kiusaa. Tero, No kerro. onko sulla Tuulin kanssa suhde? Meillä on mukava kaverisuhde. Anna, Joo. onko Terolla ja Tuulilla suhde? On niillä ainakin jonkinnäköinen suhde. Millainen suhde? En mä tiedä, mutta kyllä se ensin näkyy. Tuuli! Miten sä sitten kuvailisit sun ja Teron juttua? Siis se on tämmönen niinku läheinen suhde. Mut ei mikään semmonen suhde. Tuuli! No. Mitä tarkoittaa, että Tero tulee iholle? No mitä kun se tulee öisin silleen alkaa nipelöitä ja tulee niinku lähelle? Onko se mukavaa? No toisinaan. Mutta ei silloin, jos siitä on nukkumassa, että se tulee herättää. Anna ja Juha, Jep. onko toisten lemmenleikkien seuraaminen inspiroivaa? Ja mulla on ollut aika mahtava opettaja. Kun mä tulin sieltä Afrikasta, se näytti mulle kuinka yöllä lähestytään, niin mä otin sen heti käyttöön. Anna, Joo. olisitko halunnut hypätä mukaan? Ei kyllä se näytti sen verran intiimiltä, että ei siellä saanut mahtua. Eikö me käynyt mihin taas